tulleita sydämellisesti jokainen, että kellekään ei, niin kuin kukaan ei tarvitse tuntea, että hänelle ei ole tervetullut, vaan jokainen samalla tavalla. Rukoillaan ihan ensin. Isä, kiitos siitä, että me saa olla tässä sinun edessäsi Jeesuksen Golgatan työn tähden. Isä, kiitos, että se veri riittää meille jokaiselle, että me voimme lähestyä sinua. Kiitos siitä uhrista meidän puolesta. Herra, me emme itse yltäisi mihinkään, mutta Herra, me saamme tulla ihan sinun syliisi tässä hetkessä tämän Golgatan työn tähden. Isä, kiitos, että sinä annat Pyhä Henkesi olla meidän kanssa täällä. Ja Pyhä Henki avata meille jokaiselle sitä sanaa, mitä sinä haluat meille kullekin puhua. Ja siitä sanasta sinä voit lähteä aivan kuin polkua viemään meitä jokaista, mitä sinä haluat meille opettaa. Kiitos Isä, että me saamme jäädä sinun eteesi tässä. Aamen. Amen. Ja Ristiine voisi laulaa meille yhden laulun tässä nyt ensin. Huomenta. Huomenta. Yritetään nyt tästä vähän uudempi laulu. Ei haittaa, vaikka kaikki kerran katoaa. Sain elää tämän hetken ja maistaa tulevaa. Sain kuulla, kuinka tuuli puissa huminoi ja mustarastaan huilu lehdistössä soi. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Ja jälkeen kesän riemun on aika levähtää. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Sain elää lähelläsi, en kaipaa enempää. Pian soittaa syksyn tuuli, tyrsky rantaan lyö. Pian päättyy peipon lento ja muurahaisen työ. Sain elää tämän hetken, sain nähdä ihmeet sen. Koin rakkauden voiman, sen kivun kauneuden. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Ja jälkeen kesän riemun on aika levähtää. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Saan elää lähelläsi, en kaipaa enempää. Sain nähdä, kuinka järvi puhtaan purppuraa ja päivä hiljaa painuu jo taivaan rannantaa. Niin lähellä on alku ja matkan määränpää, vain tuuli ylle hiljaa soimaan jää. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Ja jälleen kesän riemun on aika levähtää. Teit kaiken ajallansa, ei mikään kesken jää. Saan elää lähelläsi, en kaipaa enempää. Joo, kiitos. Se ei ihan mennyt nappiin, mutta meni se nyt. Se ei vaan luvi. Minä luen tämmöisestä kuin Virtoja erämaassa. Minä mietin ensin, että mitähän minä puhuisin, mistä minä puhuisin. Meillä olisi paljon puhumista.
Mutta se, että sitä haluaa kysyä, että Herra, mitä sä haluaisit tänään mulle opettaa ja kasvattaa. Mä luen ihan tästä. Tämä on eilisestä päivästä, elokuun 22. päivä. Enkö minä ole oikeassa päivässä, että nyt on 23. päivä. Kiitos. Mutta sadanpäämies käski uimataitoisten ensiksi heittäytyä veteen ja lähteä maihin ja sitten muiden, minkä laudoilla, minkä laivakappaleilla, ja näin kaikki pelastuivat maalle. Tämä apostolien teosta 27. luku ja 43 ja 44 jae. Mä luen tästä nyt sitten. Tässä on Paavalin ihmeellinen merimatka Roomaan, kaikkine vastoinkäymisen ja siunauksineen. Tässä minä pysähdyn, että siinä sanotaan, että vastoinkäymisen ja siunauksineen. Että siinä oli vastoinkäymisiä ja siinä oli siunauksia. Kuvastaa erinomaisesti niitä valoja ja varjoja, mitä mekin saamme uskoelämässämme kokea. Me varmaan jokainen saadaan kokea omalla kohdallamme eri aikoina niitä vastoinkäymisiä ja sitten kuitenkin me saadaan kokea siellä monenlaista hyvääkin niiden vastoinkäymisten jälkeen. Ja joskus niin kuin saa sanoa, että niin kuin molemmissa käsissä, että toisessa on yhtä aikaa sitä vastoinkäymistä, mutta on sitten sitä iloa toisessa kädessä. Huomattava piirre niissä on, että vaikeimmatkin tilanteet ja tapaukset sovittautuvat Jumalan mitä erikoisempiin johdatuksiin ja sallimuksiin. Että meidän siellä matkalla niin kuitenkin nämä johdatukset ja sallimukset, ne kulkee käsi kädessä. Yleensä luullaan uskontien olevan kuin kukkarsilla kulkemista ja nostavan omansa kaikkien vaikeuksien saavuttamattomiin. Todellisuus on kuitenkin toisenlainen. Minäkin olen luullut silloin, kun minä uskoon tuli, että uskovaiset on enkeleitä ja kaikki menee niin hyvin, että niillä on kaikki niin, ei mitään ongelmia. Mutta olenpa oppinut näiden vuosikymmenen aikana näkemään, mitä se todellinen elämä on. Mitä siihen todelliseen elämään kuuluu. Se oli semmoinen niin kuin pienen tytön toivomuslista varmaan, että sitten mulla on kaikki hyvin, mulla ei ole mitään ongelmia eikä mitään, mutta Herra antaa meidän myös toivoa ja ajatella ihan ja suunnitella ja miettiä ja nähdä eri puolilta asioita. Yleensä luullaan uskontien olevan kuin kukkasilla kulkemista ja nostavan omansa kaikkien vaikeuksien saavuttamattomia. Todellisuus on kuitenkin toisella. Raamattu kertoo Aabelista aina viimeisimpiin marttyyreihin asti, että suuri todistajan pilvi on maan päällä eläessään saanut kokea vuorotellen vastoinkäymisiä ja voittoja. Että tässäkin sanotaan, että se on vuoro. Sitä ne on saanut jo sieltä asti kokea. Ihan tähän päiviin asti. Enemmän kuin kukaan toinen Paavali on esimerkki Jumalan lapsesta, joka voi kärsiä nujertumatta ja hengestään lannistumatta. Damaskossa, jossa hän todisti Jeesuksesta Jumalan poikana ja Messiaana, vainoajat ajoivat häntä takaa ja hänen piti paeta henkensä tähden. Tämä on myös mulle semmoinen, tämä oli jotenkin tämä luku semmoinen minun omaa elämää koskettavaa hyvin paljon. Kuluvin ja pysähdyin. Paeta henkensä tähden. Tiedän kyllä ihan tässä kohdalla, että tämä sana pitää paikkansa. Omassa elämässänikin olen saanut kokea ja käydä sellaisia vaiheita, että ehkä se usko
mikä minussa pienenä liekkinä on palannut. Se on ollut jollekin liikaa. Ja ennen kaikkea sieluvihollisia. Mutta se on käyttänyt siinä toista ihmistä välikappaleena. Että voi jollain lailla kulkea tässä mukana, että paeta henkensä tähden. Mutta taivaasta ei tullut tulisia vaunuja viemään pyhää palvelia pois vainoajien ulottuvilta. Opetuslasten piti päästää hänet Damaskon muurin aukosta alas vasussa, ja niin hän pääsi pakoon. Kuka teistä tietää, tai onko teillä kellään pyykkikorista? Mikä on pyykkikori? Naiset varsinkin varmaan. Ja kyllä mä uskon, että miehetkin tietää, mikä on pyykkikori. Johon laitetaan toinen kori, saattaa olla likaisia vaatteita varten. Ja toinen kori on niitä puhtaita varten, kun haetaan niitä kuivasta. Mutta Jumala voi käyttää niin arkisia asioita kuin pyykkikoria. Ja tässä mulle tulee niin elävänä se mieleen. Nyt nousua, kun minä olen tullut uskoon, niin mä olen sanonut, että mä en tarvitse semmoista Jumalaa, joka vaan pannaan pyhänuttu päälle ja lähdetään kokoukseen. Ja otetaan se pyhänuttu pois. Ja sitten, että se on niin kuin siinä vaan semmoisena pyhäjumalana. Että mä en tarvitse semmoista, vaan mä tarvin sen. Uskallanko mä sanoa niin kuvasti, kun mä silloin olen sanonut. Mutta se on totuus. Minä sanoin, että mä tarvin sinne paskapyykin. Se Jumala. Mä tarvin semmoisen Jumalan, joka kestää tulla mun kanssa sinne. Sinne, kun mulla oli pienet lapset, minä hain avannosta jostain vettä. Sitten ja siinä hellan päällä pesin niitä lasten vaatteita ja kakkapyykkiä niiden ja vein ulos ne veet ja milloin mistäkin kaivosta, naapurin kaivosta sain vettä siihen pyykille. Niin mä tarvin sinne sitä Jumalaa. Sinne niin arkiseen. Sehän on ilo pieni lapsi ja elämä oli edessä tavallaan ja toivoa täynnä ja että jos mä saisin vielä Jumalan sinne, kun mä sitä vettä sieltä talvellakin sieltä avannosta hain, täisestä avannosta ja pesen siinä keittiöhellalla niitä pyykkejä. Mutta minä sain sinne Jumalan. Minä sain. Minun Herrani tuli sinne minun kanssa. Ja tässä sanotaan, että vanhassa pyykkikorissa Jeesuksen Kristuksen palvelija pudotettiin kuin vaatekäärönä ikkunasta alas tuntemattoman. Hän vältti vihollistensa vihan. Oli tuon. Ja meillähän on aina yksi vihollinen, joka on mutkassa vanhemmassa ja meitä houkuttamassa ja esteenä ja monella lailla yrittää panna meidän tielle esteitä. Se on sielun vihollinen. Me tiedetään kaikki, jokainen täällä olevat sen. Myöhemmin hänet heitettiin kuukausiksi yksinäisiin vankityrmiin. Hän kirjoitti palvomisistaan, paastoistaan, ystävistä, jotka jättivät hänet karmeista ja häpeällisistä luoskimisista ja jopa Jumalan luvattua vapauttaa hänet. Hänen oli oltava myrskyssä meren armoilla ja seisottava vahtimassa petollisia merimiehiä. Ja lopuksi pelastuksen päivänä taivaalta ei laskeutunut yliluonnollista pelastusvenettä, joka vankia hakemaan. Ei ollut enkeliä myrskyisellä merellä kävelemässä eikä sitä tyynnyttämässä. Ei ollut ainoatakaan yliluonnollista merkkiä eikä ihmettä pelastamassa haaksirikkoutuneita. Me muistetaan tässä, että me ollaan siellä merellä, kun se laiva oli haaksirikkoutunut ja Paavali oli siellä. Heidän piti pelastautua. Nyt olkaa pelastautua riukujen,
kun ajatellaan riukuja tuolla ulkona, jotka ei ole meille mitään monta kertaa, riukujen, uiskentelevien laudankappaleiden, laivasta irtoutuneiden esineiden avulla ja uimalla. Meidän piti pelastautua tällä lailla. Tässä on Jumalan malli omallekin elämällemme. Tässä on avun evankeliumi ihmisille, joiden on elettävä jokapäiväistä elämänsä tavallisissa olosuhteissa ja tuhansien käytäntöjen, ehtojen keskellä. Käytännön ehtojen keskellä. Heidän on kohdattava peräti käytännöllisellä tavalla. Niin kuin mä puhun siitä pyykilaulusta ja siitä veden hakemisesta ja ulosviemisestä, niin aivan samalla lailla tänä päivänä me ollaan eri olosuhteissa. Meidän tulee elää sitä normaalia käytännön elämää. Siellä ollaan. Mutta Jumala on meidän kanssa siellä. Ja monta kertaa me joudutaan menemään aika vaivallinen matka. Mutta myös se, että vaikka me käydään ne vaikeudet läpi, ne on jollekin toiselle siunaukseksi. Ja taas me saadaan kokea siunausta sen jonkun toisen kohdalla, joka on käynyt joitain edeltä läpi. Ja kun me luetaan Paavalistakin, niin me saadaan siunauksia sieltä omiin kipeisiin kohtiin, niin meille syttyy toivo, kun joskus se toivokin meinaa hiipua. Ja Jumalan lupaukset ja huolenpito eivät päästä meitä pois järjen ja yleisten vastoinkäymisten tasolta. Mutta juuri niissä on niiden kautta usko tulee täydelliseksi. Miettikääpä sitä, että niissä ja niiden kautta se meidän usko tulee täydelliseksi. Siellä me saa uskoa ja Herra on meidän kanssa ja tavalla ja toisella vie, niin kuin me tässä luettiinkin sitä, että miten monella lailla eri tilanteesta hän vie. Ja Jumala kutoo rakkautensa kultaisia kuteita jokapäiväisen elämämme arkiseen kudokseen. Siellä Jumala kutoo sitä meidän kangasta, sanotaan meidän elämästä, että se on niin kuin kudottua kangasta. Siellä on tummia ja siellä on kirkkaita, mutta siellä on myös näitä kultaisia lankoja siellä kankaassa sitten. Aamen. Ja jos Ristiine laulaa jonkun laulun ja sitten Arvikki. No tuosta puheesta ollen, niin tämmöinen voisi olla tämmöinen kuin Routainen maa, kertoo meidän keskeneräisyydestä, vaikeuksista. Hän aurallaan peltoa halkoi, hän kylvi ja kasteli maan, niin kauniisti kaikki se alkoi, hän siemenet sai kasvamaan. Nyt tiedä en mikä vei vikaan, kun taimet nuo kestäneet ei, kun käteni peittyivät likaan ja kuolema veronsa vei. Olen routainen maa, lohduttomuutta, jäätyneet järvet ja kyyneleet. Herra, jos vielä saat vanhasta uutta, tässä on kaikki, tee mitä teet. Sai kylväjä pellolla itkee, kun sato ei kypsynytkään. Kun aika niin armoton kitkee ja syksy toi ankaran sään. On peltoni kaatuneet lakoon
ja turtumus valtaansa saa. Ja jalkani juoksevat pakoon, nyt tarvitaan uudistajaa. Olen routainen maa, lohduttomuutta, jäätyneet järvet ja kyyneleet. Herra, jos vielä saa vanhasta uutta, tässä on kaikki, tee mitä teet. Oi Herra, tee työtäsi salaa ja sytytä vettyneet puut. Yhä tahtoisin tultasi palaa, nyt elvytä kuivuneet luut. Olen routainen maa, lohduttomuutta, jäätyneet järvet ja kyyneleet. Herra, jos vielä saa vanhasta uutta, tässä on kaikki, tee mitä teet. Annikki on Salon rauhan terveys kaikille. Salon rauha tarkoittaa sitä Jumalan antamaa rauhaa. Minä luen nyt psalmista 23 muutaman jakeen teille. Herra on hyvä paimen, Daavidin virsi. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittaviin veteen tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Tänä päivänä voin sanoa, että minulta ei mitään puutu. Ja kerron palan meidän elämästä, Aarren, miehen ja minun. Tämä psalmi, mistä luin, oli se pelastusrengas, jonka avulla pysyin pinnalla. Oli meidänkin elämässä pimeä laakso. 2000-luvun alusta lähtien alkoi tulla monenlaisia tummia pilviä meidän elämämme ylle. Tuli talousmenetyksiä, tuli tappioita ja henkilökohtainen konkurssi. Ja tuli sairautta ja työkyvyn menetystä. Itselle tuli burnouttia ja masennusta ja monenlaista muutakin. Olin kyllä uskossa ja Aarekin teki sitten uskonratkaisun niissä vaiheissa ja kävi sitten myöhemmin kasteella. Täältä käytiin hakemassa ruokaa ja 10 vuotta ja se oli suuri asia, että sai sitä. Ei olisi muuten selviä. Ja sai lohdutustakin ja tukea. Ja oli muutamia ystäviä, jotka seisoi meidän rinnalla niinä aikoina ja vuosina. Jaksoimme kuitenkin käydä hengellisissä tilaisuuksissa ja pyytää rukoustukea ja apua. Ja tämä psalmi 23 oli se, jota epätoivon ja ahdistuksen aikoina luin ja toistin mielessäni yön pimeinä hetkinä. Minä sitä sain toista ja panna siihen jonkun läheisen nimen, jolla oli hyvin vaikeita aikoja. Ja mä luotin siihen, että Herra on hänenkin paimenensa ja auttaa. Eräänkin kerran paholainen hoki Aarelle, kun hän oli lenkillä, kun tehtiin niitä kävelylenkkiä. Että et sinä tästä selviä, et sinä tästä selviä. Se oli niin kuin rakkikoira kintereillä tämä sama hokemassa ja yritti saada epätoivoiseen tekoon. Mutta Pyhä Henki oli siinä läsnä ja sanoi, että rukoile. Isä meidän rukous ja Herran siunaus. Niin hän tekikin. Niin paholainen joutui lähtemään pois ja väistymään, koska paha henki paholainenhan pelkää rukousta ja kiitosta ja Jeesus nimeä. Paholaisen tarkoitus on tuhota
ja tappaa. Ja niin se yritti meidänkin perheen kohdalla tehdä. Mutta kun Herra on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Ei kukaan voi estää Jumalan suunnitelmien toteutumista. Jumala on jokaisen meidän kohdassa oman suunnitelmansa tehnyt. Ja paholainen ei voi sitä estää. Sitten alkoi tulla valon säteitä pimeyteen. Jaksoin olla ylhäällä enemmän ja alkaa elää ja nähdä asioita ja värejä ympärillä. Se pimeä aika ja laakso opetti kuitenkin meille monia asioita. Että ajateltiin toisin monista asioista. Ehkä Jumala kuitenkin salli sen, että jotakin vaan kypsyttääkseen. Sitten kuitenkin sen siinä oppi, että taivaan Isä ei koskaan jätä eikä hylkää meitä. Monesti juuri niinä pahimpina aikoina huusin, Isä, auta, nyt on hädän päivä, ja vetosin siihen psalmi 50:15, että huuda minua avuksesi hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Ei ollut mitään muuta, ei mistään muuta voinut siihen tilanteeseen saada apua, kuin että huusin Jumalaa avuksi. Ja kyllä siihen sitten niin kuin tulikin jostain se apu ja se tilanne rauhoittui ja siihen alkoi tulla selkeys ja vastaus. Siitä pahimmasta ajasta on jo 5 vuotta. Ja on saanut nähdä rukousvastauksia, että moni asia on järjestynyt ja järjestymässä. No, sitten viime vuoden helmikuussa, siis vuonna 2022, Jumala alkoi puhua minulle, että teidän elämään tulee äkkimuutoksia. Ja niin niitä alkoikin tulla. Ja meille sanottiin, että menkääs nyt hommaamaan passit. Ja se oli se kevät, kun oli niin paljon niitä passihakemuksia, kun oli pakolaisia tuli. Ja meillekin sanottiin, että ei, siinä menee 2-3 kuukautta ennen kuin sitä saa. Mutta me sitten ajateltiin, että no mennään ne ottaa ne valokuvat ja mennään poliisilaitokselle hakemaan. 8 päivässä tuli passit. Se oli jo, sekin oli Jumalan ihme. Ja niin sitten meille sanottiin, että lähdette ulkomaan matkalle. Ensimmäisen kerran elämässä, paitsi nyt Ruotsissa on käynyt laivalla, mutta niin ensimmäinen lentomatka ja arvatkaas jännittikö ja pelottiko meitä. Mutta lähdimme kumminkin, kun oli passit hommattu ja oli lennot maksettu meille. Ja niin me päädyttiin sitten 3 eri lentoa, päädyttiin Teneriffalle. Saatiin siellä olla vihreillä niityllä, uida niin paljon kuin sielu sieti ja 5 tähden hotellissa saatiin syödä ja nauttia niitä taivaan Isän tarjoamia herkkuja. Ja Aarre oli jo huokaillut monia kertoja, monia vuosia varmaan, tai ainakin muutaman siinä näitä viimeisiä vuosia, että päästäänkö hänen joskus palmun alle. Mä vaan sanon, että on vaarallista rukoilla, koska ne rukoukset voi toteutua. Ja jos sinä olet sitten valmis, jos sä rukoilet jotakin, lähetä minut vaikka Kiinaan, niin Herra voi järjestää sen matkan sinulle. Sitten sinne pitää lähteä. Saimme olla 2 viikkoa siellä Teneriffan lämmössä ja sitten vielä mentiin sieltä, kun ensin mentiin sinne Hollannin, mikä kaupunki se on, kun mä en muista, no sanotaan nyt. Amsterdamissa, sieltä Madridiin, sieltä Teneriffalle. Ja sitten tulomatkalla niin mentiin Portugalin pääkaupunkiin Lissaboniin. Lissabonista mentiin Pariisiin ja siellä, siksi mä otinkin tämän sitten tänne. Tämä on konkreettinen siitä, että me päästiin Eiffeltornin juurelle ja saatiin koskettaa sitä ja nähdä, että mekin päästiin tonne, vaikka jos ikinä uskonut. Ja Riemukaaren luona käytiin ja katseltiin Seinäjokia ja tämä oli meille niin kuin suuri asia ja suuri ihme.
Ja tosiaan niin 7 eri lentoa, niin kun sekin on Jumalan täydellisyyden luku, niin se koko matka kattoi menotulo. Sitten mentiin Pariisista, mentiin vielä varmaan Amsterdamiin ja sieltä Ruotsin Arlandan lentokentälle. Nämä oli kaikki meille semmoisia suuria asioita. Ja se, että sen kaiken pimeyden ja niiden tuskan vuosien jälkeen tuli jotain tämmöistä ihmeellistä, mikä Jumala meille järjestää. Ja koko koko tämä elämä on se ihme. Ja sekin on niin valtava, että Jumala valmisti pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa. Että kun sinä otat Jeesuksen vastaan sydämeesi, niin kyllä se elämä muuttuu. Ja paholaisella ei ole mitään valtaa sinulla. Kyllähän voi yrittää kiusata, niin kuin oli puhe ja näin, ja kiusaakin monin tavoin, mutta kun Jumala pitää meistä huolen, niin me emme joudu tuhoon, vaan me pääsemme kerran sinne taivaaseen. Minäkin sain siinä pahimpina ahdistuksen aikoina käydä siinä taivaan esikartanossa Jeesuksen luona, ja se lohdutti minua suuresti. Sain jutella Jeesuksen kanssa, mutta se on ihan sama, jutteletko sinä täällä maan päällä, vaikka käytkö sinä, kuinka Herra meitä haluaa lohduttaa. Me kukin tarvitsemme lohdutusta. Ja mä niin kuin vaan tahdon teille sanoa, että ei voi olla parempaa elämää, mikä Jeesus auttaa niiden vaikeuksien keskellä. Hän on meidän kanssamme. Ja mä toivon oikein suurta siunausta jokaiselle ja koko tätä päivää teille hyvää päivää. Joo, niin se koettelee, vaan ei hylkää Herra. Ja me varmaan tarvitaan välillä näitä koetuksia, kyllä me niin kovapäisiä olla. No, mutta laulan tämmöisen, kun jostain aivan salaa mä näin. Vähän tuohon liittyen. Tämähän jäykähkö tämä. Jostain aivan salaa mä näin, sun sydämesi itkee. Jostain aivan salaa mä näin, nuo kyyneleet, itket salaa vaikeroiden. Kun huolta kannat pieni ihminen, sä etkö jo näe, sulle taivaasta vastataan. Jostain aivan salaa mä näin, kysymykset suuret. Sä niihin ilman vastausta jäit, kun kuorees piilouduit. Itket salaa vaikeroiden, kun sydän kärsii alla huolien. Sä etkö jo näe, sulle taivaasta vastataan. Jostain aivan salaa mä näin, kaipauksen suuren. Jostain aivan salaa mä näin, mielen särkyneen. Kun liität kädet rukoukseen, niin taivas kuulee lyönnit sydämen. Sä etkö jo näe, sulle taivaasta vastataan. Sä etkö jo näe, tietäs taivaasta valvotaan. Nytkö jo? Niin. Okei. Okay. Joo. No lopetellaan ja kerkee tänne ruokajakoon ihmiset. Kiitetään Herraa tästä päivästä ja rukoillaan. Kiitos Herra. Kiitos, että sä oot meidät valinnut. Me emme valinneet sinua, vaan sinä valitsit meidät. Kiitos siitä valtavasta armosta, Herra, että me saamme olla sinun omiasi. Ei meillä olisi mitään tässä elämässä, tämä olisi tyhjyyttä. Tyhjyyttä täynnä ilman sinua, Herra. Kiitos, me saadaan kiittää myös vaikeuksista, sillä
Kaikki mitä sä annat, on se hyvä tai paha, niin sä käännät ne kaikki meidän parhaaksi. Joskus kestää aikoja, että heti me emme näe sitä, mutta se päivä tulee, niin kuin Annikki äsken kertoi sinun johdatuksestasi, että se kaikki kääntyy, Herra. Ja silloin me saadaan vain ylistää siitä, että sinun tiesi on parhain, Herra. Se on aina paras. Kiitos, Herra, tästäkin päivästä. Kiitos tästä yhdestä pienestä hetkestä, kun saatiin viettää yhdessä. Ja kiitos, että kaikki ne epätäydellisyyksineen, niin sinä et meitä hylkää etkä jätä. Sinä pidät meistä huolta, etkä vaadi meitä semmoista, mitä meillä ei ole. Kiitos, Herra, että sä taas meidät puet ja syötät ja juotat ja annat henkesi virvoittaa meidän sydämemme. Ja siunataan oikein tuo ruoka, mitä tuonne on. Taas, Herra, sun armostasi pöydille tullut. Ja Herra, kiitos, että sinä pidät meistä huolen tänä päivänä ja tulevina päivinä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Vielä minä ilmoittaisin semmoisen, että ensi sunnuntaina kello 11 on tulo 30 hengen ryhmä ukrainalaisia laulamaan. Ja kaikki on tervetulleita sinne, että ukrainan kielellä laulavat. No sano, missä se on? Se on tuolla Vellamosalissa, mutta isossa salissa kello 11. Että olkaa tervetulleita ja viekää sanaa toisillekin, että siellä on hyvät juhlat. Kun nyt on ollut, se on huomenna, kun se on Ukrainan itsenäisyyspäivä on huomenna. Ja sitä juhlitaan, niin sitten sunnuntaina on vähän niin kuin sitä juhlaa myös täällä. Tervetuloa ja kiitos kaikille, kun olitte mukana. Ja oikein suuri siunaus matkaanne, kun lähdette. Amen.